Moikka, mun nimi on Suvi Hoffman. Mä oon psykologi ja psykologian opettaja ja mä oon ollut valmennuskeskuksella vuodesta 2006 alkaen. Mä opetan täällä psykologiaa. Tässä videossa me katsotaan hieman esimerkkiä siitä, että minkälaisia tehtäviä psykologian valintakokeessa keväällä 2019 oli. Ja esimerkiksi otetaan yksi tämmöinen tehtävä, joka liittyy nimenomaan siis näihin psykologian artikkeleihin, joita valintakokeisiin osallistujat kevään aikana pänttäsi. Tässä sä näet nyt yhden esimerkki tehtävän. Tämä kyseinen tehtävä liittyi yhteen näistä artikkeleista, joka käsitteli terveyskäyttäytymisen muutosta. Siinä oli siis ideana se, että terveyskäyttäytymistä ja sen muutosta suunnitteleva psykologian alan asiantuntija saa vähän lisätietoja siitä, että kuinka lähtee tällaista interventiota suunnittelemaan. Ja siihen artikkeliin tosiaan liittyy tämä käsite teoreettisten aihealueiden viitekehys. Se on siis tällainen eräänlainen viitekehys, joka siinä artikkelissa esiteltiin. Tällainen malli, joka auttaa jotenkin jäsentämään näitä käyttäytymisen muutokseen liittyviä tekijöitä. Tällaisia erilaisia käyttäytymisen muutokseen liittyviä tekijöitä kerrottiin siinä artikkelissa olevan esimerkiksi motivaatio, kyvykkyys ja tilaisuudet ja niiden kaikki eri osa-alueet. Ja kun me näitä sen viitekehyksen ansiosta sitten paremmin hahmotetaan, niin se auttaa meitä jäsentämään interventioteorian valintaa, eli tuo vaihtoehto B on tässä sen vuoksi se oikea. Noi kaikki muutkin vaihtoehdot itse asiassa kuulosti aika houkuttelevilta, jos sen artikkelin oli lukenut. Ne on ihan kaikki sen artikkelin käsitteistöä ja sanastoa ja liittyy ihan samoihin aiheisiin, eli ihan täysin helppo sitä ei ollut sieltä erottaa, jos oli vain pintapuolisesti tuo artikkelin lukenut. Mutta jos oli sen vähän perusteellisemmin opiskellut ja ymmärtänyt todella, että mistä tässä viitekehyksessä oli kyse, niin ei tuo B-kohta sieltä mitenkään ollenkaan mahdoton ollut sitten poimia. Ja aika monet meidän kurssilaiset olikin sen sieltä oikein hyvin sitten löytäneet. Eli vaikka tuo äskeinen tehtävä saattoi aluksi vaikuttaa aika haastavalta käsitteidensä perusteella, niin jos oli tuon artikkelin sisällön hyvin opiskellut ja ymmärtänyt, niin se ei välttämättä ihan hankalimmasta päästä ollut. Toisin oli sitten näiden muiden monivalintojen kanssa, joita siis oli yhteensä 30 kappaletta. Niistä aika moni muu oli aika paljon pidempi ja aika paljon haastavampia. Niistä oli aika paljon hankalampi sitten perata niitä oikeita vaihtoehtoja. Käy kurkkaamassa tuolta valmennuskeskuksen sivuilta pidempi analyysivideo, jossa mä käyn sitten vielä vähän useamman tehtävän ja niiden ratkaisut läpi. Ja jos psykologian opiskelupaikka kiinnostaa, niin ehkä me nähdään ensi keväänä valmennuskurssillakin.